No niin, se olisi Mubex tässä taas, terve. Tämän videon aiheena olisi tällaiset kuulokkeet, eli Studio Regent Black on malli, ja nämä, eli nämä on mustat tällaiset kuulokkeet, ja mä sain tosiaan nämä ilmaiseksi, eli yhteistyössä tehty Studion kanssa, ja Studio on siis niin kuin ruotsalainen tällainen kuulokevalmistaja. Tekee laadukkaita, tosi nättejä kuulokkeita, ja näistä nyt arvostelu. Mä en oo siis tästä saanut mitään rahaa, että mä tämän teen, mutta mä oon saanut ilmaiseksi nämä tuotteet, niin kunhan sen ilmoitan tästä nyt ensiksi. Eli mulla on ollut nämä pari viikkoa nyt tähän asti testissä, ja käydään tässä videossa läpi mun mietteitä, mitä mun mielipide on siis näistä, ja miksi ehkä teidän olisi syytä hommata nämä kyseiset kuulokkeet tai muita Studion kuulokkeita. Studio on siis tollanen brändi, mistä itsekään en ollut kertaakaan kuullut, ja Studio itse otti meikäläisen yhteyttä. Se oli tosi kiva, että yleensä me YouTubettajat joudutaan itse ottamaan yhteyttä firmoihin. Ilmoittakoon myös sen, että Studion linkki, eli tuonne verkkokauppaan löytyy linkki tämän videon kuvauksesta, jos haluatte niin ostaa näitä jotain Studion kuulokkeita, niin ei muuta kuin sieltä niin, ja Mubex-alennuskohdilla saatte 15% alennusta ostoksista. Ja jos on oikein käsittänyt, niin sitä alennuskoodin käytössä mä en hyödy mitään, mutta teillehän siitä on se hyöty, ja edelleenkään tästä ei mulle makseta mitään, että nämä on ihan niin kuin oikeasti omat rehelliset mietteet ja mielipiteet, ja jutut, mitä mä tässä kerron, että ei ole minkäännäköistä vaikutusta sillä, että mä oon saanut nämä ilmaiseksi. Ja näin, että kunhan ajattelin ilmoittaa. Eli aloitetaan vaikka siitä, että nämä ei ihan kaikkeen kuitenkaan sovellu, ja ei ole semmoisia kuulokkeita olemassa, jotka sopii ihan kaikkeen. Ja tämä kun on saatu pois alta, niin tästä asiasta lisää myöhemmin, mutta nyt unboxauksen pariin. Eli sinä parin viikon takainen Mubex, ole hyvä. Kiitos. Mä en oo näitä kerinnyt vielä siis, eli avata. Ja tämmönen, ja täällä on nyt näköjään tämmönen joku, tosta kun vaan vedetään, joo, ja sieltä tulee tällainen lootikko. Ja tämä täältä kaiketi vaan vedetään, joo. Ja täällä tulee näköjään Owners-manuaalia, onko se jonkinnäköisellä tarralla kiinnitetty tonne pohjaan. Oho, anteeksi. Täällä on näköjään joku tämmönen pankkikorttimuodossa oleva, elikkä siis niinku tällainen takuutodistussysteemi. Aika kätevä. Kiva juttu. Tässä on tämmösiä niinku käppejä, niin. Sitten täällä tuli auksijohto. Ohjeethan on hyvä aina lukia, mutta koska mä olen huono lukemaan niitä, niin mä en nytkään niitä lue. Mä haluan tuon, tämä on tällainen nätti kortti, niin tämän mä säilytän. Näin mä katoon, niin tuosta on ihan justiin loppumaan virta tuosta. Mä käytän akkuteholla mun tehokasta hyvää valoa. Niin se pitää laittaa latinkin. Eli nyt unboxetaan tämä nyt vielä nopeasti loppuun. Tämä valo siinä nyt varmaan sammuu tuossa ihan justiin. Mutta ei anneta sen häiritä, jos se sammuu. Näin. Eli nämä on täältä pyöritelty tämmöisellä langalla. Mitä tää nyt on? Mä en muista tän nimiä. Rosvaamisen ja tuommoisen takia. Eli itse tuotteet, niin se kuulokkeet menee kokoon aika pieneksi, mikä on hyvä, sen takia mä halusin, kun mä sain sieltä valita. Oli kaiken näköisiä eri nappikuulokkeet, nekin olisi voinut olla ihan hyvät ja menee vielä pienempään, mutta mä halusin vielä tämmöiset, niin kuin, miksikään näitä nyt sanotaan. Tässä on vissiin niin kuin säätövaraa, joo. Ja eli nämä käpit tässä, niin nämä on vaihdettavissa ja siihen saa erilaisia designeja. Käsittääkseni heidän sivulta. Lukeeko tässä jossain, että okei, täällä lukee, että on left ja että toinen on right. Elikkä se on sitten niin kuin näin päin menisi päähän ja nämä nyt ei ole tarkoitettu, että nämä menee niin kuin kokonaan tähän päälle tavallaan. Nämä aika hyvin jo niin kuin näin ensitestauksella niin eristääkin ääntä jopa sillä lailla ihmeenkin hyvin, vaikkei näitä ole varmastikaan niin kuin siihen tarkoitettu. Ja kyllähän nappikuulokkeetkin tosi hyvin eristää. Nämä eristää ehkä aika lailla saman verran, voisin sanoa, kuin nappikuulokkeet. Tässä on USB-paikka, eli nyt seuraava homma on laittaa nämä latinkin ja meitsi laittaa nämä testiin ja palataan siinä vaiheessa, kun on saatu testit testailtua. Eli nämä kuulokkeet on siis todella hienot sekä elegantit. Vähän liikaa ehkä aluksi puristaa, että mä oon vähän venyttänyt näitä sillä lailla, että saa korjattua tuon ongelman. Jee, tällainen pikku
jekku. Ja nyt siis parin viikon aikana on sattunut yhtä sun toista. Mulla oli itse asiassa sellainenkin huono tuuri näiden kanssa, että oikea ja vasen puoli ei ollut niinku tasapainossa, että oikealta puolelta kuului niinku kovempaa ääni kuin vasemmalta. Ja se on siis valmistusvirhe, mä otin studion yhteyttä ja he olivat valmiita niinku lähettämään mulle uudet nämä vastaavat kuulokkeet, taikka erimalliset, jos mä niin haluan. Mutta mä en halunnut. Mä halusin siis tutkia lisää, että mistä johtuu, että on tämmöinen ongelma. Niin mähän sitten menin ja laitoin tonne 3,5-milliseen porttiin tuon liittymään ja mä koitin, että onko sama ongelma sekä Bluetoothin että 3,5-millisen kanssa. No, ongelma oli aluksi sama. Sitten mä huomasin, kun mä kiinnitin sen johdon tonne, että siinä on ehkä pikkasen semmoista väljyyttä. Niin mäpäs koitin liikutella sitä ja kuunnella samalla musiikkia, niin sen kun laittoi oikeaan asentoon niin sanotusti, eli siellä on kosketushäikkää oli mun mallissa, niin tämän valmistusvirheen takia, niin sen sai korjattua siis sillä lailla, ainakin tilapäisesti, ja nyt kun mä oon käyttänyt näitä vain Bluetoothin kautta, niin siinähän ei ollut mitään ongelmaa, että joskus se sitten 3,5-millisen käytön takia, jos se johto siinä vähän liikaa liikkuu, tai siis aika paljonkin sitä sai sikäli juntata, ettei se niin vaan mene ns. Tässä mun mallissa, siis nyt on kyse mun mallista. Sen sai kuitenkin korjattua kautta sivuutettua sen ongelman, ettei siinä mitään. Ja studio tuolla myöhemminkin, kun mä ilmoitin toisesta ongelmasta, mikä näissä oli tämä ongelma ja ongelma tai ominaisuus, niin ilmoitin, niin studio oli valmis lähettämään tosiaan niitä muitakin tuotteita, ja mä sanoin, että en mä tarvii, mulla on niinku muita kuulokkeita oikeesti, mulla on aika lailla ripakopallinen tämän mallisia, mulla ei oo itellä nyt omia ollut, että mä oon verrannut pikkuveljen toisiin AKG:n, kun ne nyt oli vai mikä, tosi hyvät nekin, ja näin vertasin näitä niihin, mutta mä en halunnut tosiaan sen takia, että no se on sitä postitusta, että säästetään nyt maapalloa sen, mitä itse pystyn säästettämään, ja ei tule sitten sitä NS-tuhulausta, kun mulla on kuulokkeita kuitenkin muuten on tosi hyvä määrä. Että totta kai, jos te haluatte reviä jostain tietystä, niin se onnistuu, ja siitä voitte te kommentoida sitten alle halutessanne. Eli kun tommoset ongelmapuolet näistä kuulokkeista on saatu hoidettua, niin mennäänpäs itse asiaan, eli minkälaiset nämä oli käyttää ja tällaista. Eli ääni on tosi hyvä ja monipuolinen. Esimerkiksi kitara, viulu ja rummut, ne kuuluu tosi hyvin ja paljon muitakin, siis sieltä kuuluu niinku ihan kaikki tosi hyvin, paitsi basso. Eli jos ootte oikeasti niinku tosi paljon basson ystäviä ja näin, niin ostakaa mitkä tahansa muut kuulokkeet kuin nämä käytännössä. On toki muitakin malleja, mutta se kompromissi on tehty studiolla tahallaan, kun mähän tosiaan otin yhteyttä, että minkähän takia on tarkoitettu, että niin kuin ne ei siis basso kuulu näin kovasti, että mä otin sinne yhteyshenkilön yhteyttä ja sanovat sieltä, että joo, että se on, niin kuin, se on tarkoituksella tehty, että sillä saadaan muun muassa kompensoitua sitten, että kaikki muut kuuluu niin hyvin. Siis nämä on oikeasti niin kuin tosi hyvät, jos haluat kuunnella vaikka podcastia. It Speaksin podcasti esimerkiksi, paljon muitakin hyviä vaihtoehtoja on totta kai, mutta ne on itse tykkään, kun siellä on kuitenkin muitakin YouTubettajia käy siellä ja näin, niin tosi hyvä, että laittaa kännykällä vaan podcastin pyörimään, eihän sitä ole niin kuin pakko katsoa, että vähän välillä vaikka vilkuuloa vaan, ja antaa sen pyöriä, ja näistä kuulokkeista kun kuuntelee, niin se on niin, kuin niin kiva kuunnella näistä, että ne on just sopivat tommosen podcastiin ja tommosen kuuntelemiseen, kun ei sitä passoa nyt oikeasti niin kuin tarvi, ja niin kuin tommosen puheääneen, niin se on sillä lailla kuitenkin tarpeeksi. On siellä sitä, mutta se on vaan niin minimissä, että se ei niinku käytännössä ole itselle tarpeeksi, jos mä niinku musaa kuuntelen, kun mä kuuntelen kuitenkin aika paljon semmoista suht passopainotteista musiikkia. Mutta siis yksi hyvä myös, mihinkä näillä on tosi hyvä kuunnella, se kävelet tyyliin kaupungilla, niin tosi hyvä sitten siinä kuunnella samalla, että nämä pikkasen sitä taustameluakin poistaa, mutta ei silti liikaa. Et tosi hyvät semmoset. Ja sitten just tommonen, että niinku itekin koitin, mihinkä nää soveltuu oikeesti tosi hyvin, kun mä esimerkiksi tämän videon käsikirjoitusta kuunnella semmoista musiikkia, joka niinku rentouttaa taikka saa sut niinku keskittymään. Esimerkiksi itse kirjoitin Spotifyhyn, että script writing music, eli käsikirjoituksen kirjoitusmusiikkia, ja sieltä tulee just semmoista hyvää musiikkia, ja sitten sopivan pienellä äänen voimakkuudella, kun kuuntelee, niin aivan mielettömän hyvät kuulokkeet nämä on siihen, siis aivan mielettömät, ihan oikeasti, siis mä sanon rehellistä mielipidettä, niin nämä soveltuu just semmoiseen siis niin kuin parhaiten, ja sitten voit esimerkiksi kokeisiin lukumusiikkia, eli tommoista keskittymismusiikkia, taikka kirjojen lukuun ylipäätään. Eli jos siitä päästään taas siihen aiheeseen, eli äänikirjat. Myös sinne soveltuu tosi hyvin, ja mä silloin tällään aika useinkin kuuntelen äänikirjoja, että mä oon lukenut paljon kirjoja normaalisti,
nyt lähivuosinakin ja nyt äänikirjoihin enemmän tutustunut, niin nämä on tosi hyvät myös siihen. Niin kun sieltä kuulee ne asiat niin hyviä, että kun nämä on kuitenkin langattomasti voit kuunnella esimerkiksi sängyssä, kun makaa ja on tyynyllä ja näin, niin nämä on kuitenkin silleen tosi hyvät siihen. Vaikka olettaa se jotenkin, että niin nämä voisi irrota siinä tai jotain, niin nämä on tosi hyvät just semmoiseenkin. Et suosittelen. Mutta tosiaan, mitkään kuulokkeet ei kuitenkaan ole parhaat kaikkeen. Ja esimerkiksi huonoja puolia näissä on tosiaan, että kun nämä nyt alun perin puristi aika paljon, että joo, no silloin nämä voisi soveltua jopa niin kuin urheiluunkin, mutta nämä ei ole sen malliset, mitkä soveltuu semmoiseen oikein riuhtomisurheiluun. Esimerkiksi pyöräily, jos oikein kovaa pyöräilee, maastopyöräilee tai ihan mitä tämmöistä urheilua vaan, jotain skeittausta aina, niin mä suosittelen silloin hommaamaan semmoiset kuulokkeet, mullakin on semmoiset, eli semmoiset, että ne niin kuin lukkiutuu tuonne korvanlehden sisään tavallansa, niin sellaiset kannattaa siinä tapauksessa ehdottomasti hommata. Ja nämä ei ole parhaat sellaiseen, ja tosiaan se passo on kanssa yksi. Mutta tosiaan se on taktisesti tehty, että mä en siitä anna näille niin kuin liikaa miinusta, että se on tehty taktisesti, että kaikki muut kuuluu sitten niin selvästi sieltä, niin kuin, jos sä kuuntelet jotain tuommoista, vaikka Minecraft-musiikkia esimerkkinä, moni teistä on kuunnellut Minecraftia pelatessanne esimerkiksi, niin siellä on tosi paljon kaiken näköisiä eri ääniä esimerkiksi, niin sä kuulet sieltä ne ihan kaikki niin kuin, silleen tosi hyvin, mitä sä et kuule mistään jostain halvoista huonoista kuulokkeista tai jostain tämmöisistä tosi bassoisista kuulokkeista. Passo sieltä korvaa niin paljon jotenkin niitä, niin se on kyllä tosi hyvä, että on tehty tämmöinenkin kompromissi, että on olemassa tämmöiset. Ja mä oon oikeasti tyytyväinen, että mä niinku aion pitää nämä ja käyttää näitä noihin mun kyseisissä mainitsemiin asioihin. Mutta mennäänpäs näiden kuulokkeiden virallisen arvosteluosuuteen. Eli on kuitenkin aika hintavat kuulokkeet, ja mä otan sen huomioon, vaikkakin sillä alennuskoodilla saa sen 15%. Ei nämä silti mitkään halvimmat kuulokkeet ole, ja ei ne pidä olla. Mä oon koko ajan enemmän ja enemmän sitä mieltä, että niinku laatu oikeasti maksaa, ja laadusta pitää maksaa. Eli ei kannata mennä sille halvimmalla, ei missään nimessä. Että liian halvalla jos menee, niin siinä käy niin, että se käy kalliimmaksi, eli se joudut ostamaan sitten monta, että ne tyyliin hajoaa, tai sitten ne ei vaan ollut tarpeeksi hyvät, ja sä joudut joka tapauksessa ostamaan ne paremmat. Sitten tuossa unboxingissakin mä taisin mainita, että se itse niin kuin pakkaus ja kaikin puolin se tavara, mitä tulee joukossa, on tosi hyvä, eli siitä kovaa peukkua, mutta siellä voisi tulla joukossa lisää näitä vaihdettavia päitä, että ne on toki nätit, mitkä tässä tulee joukossa, mutta voisi olla myös eri vaihtoehtoja, edes niin kuin pari kolme, niin sais siinäkin jo sitten vähän vaihtaa. Muutenkin näyttävyydeltänsä tosi nätit ja tällaiset elegantit, mukavan simppelit, mutta kauniit. Ja näitäkin on tosiaan eri värejä olemassa, mutta mä puhun nyt näistä mustista. Eli mä annan kuitenkin 4,5/5. Mä olisin voinut muuten antaa jopa täydet, jos olisi tullut pari niitä päätä tuon vaihdettavaksi joukossa. Olisi ollut siistiä. Ja sitten mennään siihen ääneen. Elikkä mä oon itse tosi kova tosiaan basson perään näin monesti. En tosiaan aina. On vaihtoehtoja, jolloin oikeasti niin kuin ne kaikki muut painostuu siinä tärkeänä. Ja siihen nämä on aivan mielettömät. Mutta ei ole tosiaan yksiä kuulokkeita, mitkä on parhaat kaikkeen, ja nämä sovii muuten tosi hyvin kaikkeen, ja tosiaan Studiokin on siitä tietoinen, ei se iljaksi passa ole, olen maininnut tämän miljoona kertaa, mutta mä annan kuitenkin äänelle 4/5, siis kun ne muuten toistaa niin mielettömän hyvin kaikkia, niin mä nyt siitä sen yhden pisteen rokotan sen passon takia, ja kyllähän nämä nyt jonkin verran ääntä niin kuin vuotaa ulkopuolelle, että älkää nyt liian kovalla volyymilla kuitenkaan kuuntele, ellei te halua, että muutkin kuulee sen kaiken saman, ja ei se nyt muutenkaan liian kovalla volyymilla edes kannata kuunnella, että siinähän menee korvat, että näilläkin oikeasti saa oikeasti sitä volyymia niin kuin huolella, että käytännössä voi käyttää kaiuttiminakin, eihän siinä nyt sillä lailla ole mitään järkeä, mutta käytännössä pystyy. Ja paketissa tosiaan muuten tuli kaikki, mitä mä kaipasinkin, että siellä tuli se 3,5-millinen johto ja USB-latausjohto ja kaikki tarvittava. Ja akun kestosta sen verran, että mä en itse oo saanut näistä akkua kulumaan silleen tyhjäksi muuta kuin kun mulla kerran unohtui nämä päälle, kun mä niin nukkumaan mennessä kuuntelin äänikirjaa, niin kuin mä aika usein oon tehnyt. Niin kuuntelin äänikirjaa ja sitten mä käytännössä nukahdin ja mä vaan niin kuin siirin nämä kuulokkeet pöydällä, mä muistan sen, mutta mä en muistanut painaa tätä nappia pohjaan joksikin aikaa, että nämä sammuus. Elikkä kun mä Bluetoothia laitoin ensimmäisen kerran päälle näissä, niin mä tein, että mikähän tässä on, mä
en osaa laittaa Bluetoothia päälle, mä en siis lukenut ohjeita. No mä katson nopeasti siitä pikaohjeesta, niin silloin luki, että piti jopa 5 sekuntia pitää pohjassa, että nämä menee niin kuin päälle. Että parilla sekunnilla siitä kuuluu ääni ja sininen valo päälle, mutta se ei riittänyt, että nämä niin kuin meni päälle, että Bluetooth löytää. Niin se on, mun mielestä saisi olla se, että 3 sekuntia riittää. Ei ne silti vahingossa mene päälle, mutta mä en tiedä minkä takia se on tehty noin, että 5 sekuntia vaatii pohjassa pitämistä, napin pohjassa pitämistä. Kokonaisarvosana mä annan kuitenkin näille 4/5. Että on näissä muutamia noita parannettavia, mutta ne on tehty pääasiassa tahallaan kompromissina. Mutta mitkään ei ole, niin kuin mä sanon, täydelliset. Ja eihän on näistä niin kuin vieläkin kalliimpia kuulokkeita on olemassa. Ja mä en usko siltikään, mä en ole siis käyttänyt yli 200 € kuulokkeita, että mun studiomonitorikuulokkeet, joita mä käytän tietokoneella editoidessa muun muassa, niin onhan ne niin kuin sillä lailla niin kuin kaikkien tuommoisen editointi ja tämmöiseen, niin käytännössä paljon paremmat kuin nämä, mutta ne on liki 200 €, ne on vain langalliset ja ne on tehty siihen tarkoitukseen, ne ei ole tehty niin kuin, näin niin kuin, käytännössä jopa monipuoliseen kuin nämä, niin ei ole olemassa kuulokkeita, jotka soveltuu kaikkeen, esimerkiksi niillä, ei niilläkään mitään urheilua voi harrastaa, ei niilläkään, ei se podcastin kuuntelukaan niin kuin niille on niin, kuin niin soveltuva, koska ei ole langattomat ja näin, että eli kokonaisarvosana 4/5. Jos sä haluat, että mä tekisin vastaavia revien videoita, niin laitahan hei kommentti aiheesta ja voit ehdottaa myöskin tuotteita kautta palveluilta tai jotain, että mitä sä haluaisit, että mä testaisin, niin katsotaan, pistetään testiin. Eli tehdään homma yhdessä onnistumaan. Spoilerina hei muuten sen verran. Mulla on tulossa, siis mä ostin tuossa pari päivää sitten käytetyn Dell XPS 15 kannettavan, eli se on tommosen käytännössä editointihommaan tosi hyvä, siinä on tosi hyvä näyttö ja kaikkeen, niin siitä on tulossa revieviä ja menee varmaan 1 tai 2, että se voi olla seuraava revien video sitten tällä kanavalla, mutta katsotaan sitä sitten, että tarkoitus on käyttää tosiaan editointiin ja muun muassa vaikka käsikirjoituksen tekemiseen ja tarkoitus käyttää paljon pihalla, että jos pihalla on hyviä keliä ja mulla sattuu niinku olemaan aikaa niin sanotusti editoida ja olla pihalla, niin tarkoitus on käyttää sitä silloin siinä, että kun on hieno keli pihalla, niin mä ehdottomasti haluan olla pihalla, vaikkakin mun pitäisi olla tietokoneella, niin mä voin olla tietokoneella pihalla sitten sen takia, että siinä on aika kirkas näyttökin. Elikkä jos haluat nähdä muun muassa sen revievin ja haluat siitä ilmoituksen, niin hei paina tilaa nappia tälle MoveXTech-kanavalle ja ilmoitukset päälle soittokellosta. Ja mä haluan sen verran mainostaa Technicloadal-videota. On myös tekemässä näistä kuulokkeista arvostelun ja monia muita tuotteita, tekniikkatuotteita löytyy sieltä, niin käy tilaamassa kanava, löytyy muun muassa tämän videon kuvauksesta. Elikkä sieltä meet katsomaan ja laitat sieltäkin tilauksen päälle ja vaikka ilmoituksetkin, jos siltä tuntuu. Elikkä nyt meitsin kiittää ja kuittaa. Se olisi moikka moi, nähdään ensi videossa, missä ei nähdäänkään. Morjes, piu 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 piu.